vähän kannustusta. Lava 3, Kristiina Laine. Lähestyy 70 rajaa. 70 toistoa on rikki nyt. Lava 4, Kirsi Suomela 78 ja Mari Kuukkanen 78 myös. Ja siinä Marjo rikkoo oma henkilökohtaisen ennätyksensä ja 5 minuuttia jaksaa. Kristiina Laine lavalla 3.79. Lava 4, Kirsi Suomela 90 taitaa olla täysi. Ja Mari Kuukkanen 89. Hyvä Marjo. Hurja tulosparannus. 71, Mari Pankowski. Kristiina Laine. Lava 3, 26. Ja lavalla 4, Kirsi Suomela. 102. Ja Mari Kuukkanen vieressä lavalla 98. 99, aika tasatahtiin. 6 minuuttia. Kirsi ennätys 140, Marin ennätys 104. Ja Mario on oman ennätyksen rikkonut hienosti. Hienoa Mari. 117. Seitsemän minuuttia täyttymässä. Ja Suomelan Kirsi. 121 toistoa. Kirsi Suomela